niin, ja nyt ajellaan kyläteitä, lähdetään Lappeenrantaan ja eniten tässä jännittää, kun Suomen niemen kautta pääsee niin Suomen pienintä kuntaa katsomaan. Eihän se enää ole, vaan Luhanka on vienyt voiton ja Suomen niemi on nöyryytetty ja liitetty suureen ja mahtavaan Etelä-Savon valtiaseen Mikkeliin väkivalloin, mutta muistoja verestää käymme Suomen niemen kirkon kylällä toteamassa, minkälaista siellä entisessä Suomen suurimmassa keskustassa oli. Nyt ollaan, Sonnane oli äsken ja kohta tullaan Etelä-Savon raja, taitaa tulla tuossa mutkassa kohta näin. Ja mikähän tien numero, joku tällä seututie Heinolasta Mäntyharjulle päin kohti Savon maita. No joo, siinä paha, missä mainitaan. Ei ole kyllä maakuntarajan kyltti, mutta kyllä se Randelinin kylä menee ihan tällaisenäkin kauneudessa. Mäntyharju, ai jumalauta. No niin, nyt ollaan tultu Savon muualle. Alkoo heti tulla parempaa juttua ja kalakukkoa tekee mieli syödä niin suotanasti huon. Joo, Kake Randeli ihan täältä Mäntyharjulta ja kohta nähdään Nurmaa lavakii. Tää on hienoa tällä. Oi että kun tullaan kärryki lintassa, suotana. Kohta me ollaan tuolla jossain penkassa, sit me kiroillaan. Tuolla kärryllä oikeesti varmaan, jos se osaa ajatella, niin sitä varmaan... Kärry saa lavasi. Silloin olisi varmaan vähän vattakipeä ja huono olo mennä. Toi on aika moista toi heittelehteminen. Mitäs nyt tapahtuu? Perkele, täällä asuu joku. Oi siinä olisi komea talo mulle, vanha rekkaskaani ja Fabia. Pihas. Mitä täällä on? Ihmisiä. Herra Jumala, ei olisi kyllä uskonut. Aha. Täällä joku pistää vähän mettärahoja tulemaan. Ai silloin Valtrastolla on kaatavana. No ei se varmaan hullumpi ostos on. Tässä näkyy kaunista maakuntaa. Etelä-Savoa. Sitten noustaan mäki ylös. Noin. Heti kun lähdetään pois, niin sitten alkaa nää kunnon pilkkisäätä, että aurinko paistaa. Se on ironista kyllä, mihin tää sää haluaa ajoittua. Ja sitten tulee Kouvostoliitto. Joo, ja tää onkin tää maailman ihmeellisin asia. Täthän ei oo montaa kilometriä ja tossa se mutkan jälkeen taas Mäntyharjuks sitten tuleekin. Että se Kouvola tunkee tänne ja jotta ei unohdeta totuutta, niin eihän tää mikään kouvolaikosta on Jaalaa ollut alun perin ja silloin kun Jaalakin oli ennen tätä suurta Kouvostoliittoa, niin Jaalahan oli Suomen pienimpiä kuntia kanssa, että siellä ei asunut koko 1800 ihmistä, mutta niin se sitten koki Anjalankosken, Valkealan, Kuusankosken, Elimäen kanssa yhteisen kohtelun ja liittyivät Kouvolaan. Ja niinpä siitä pienestä 40 000 asukkaan paskakylästä tuli 80 000 asukkaan paskakylä ja kyllä se koko kasvoi aika huomattavasti 44 kilometristä 2000 neliökilometriin, kun syötiin siitä puolet Kymenlaaksoa ympäriltä, niin johan alkoi olemaan kaupunki vertaansa vailla ja kotkalaisetkin jäi jälkeen. Mut joo, se tulee kohta se Nurmaalava, että siellä pitäisi kyllä kesällä käydä katsomassa vähän. Niin vähän näitä Savon naasia, niitä 50 puumia sieltä katsellaan, eiköhän siellä on se nuorin polvi on semmoista, että kyllä siitä alaspäin on kaikki muuttanut jo sitten Helsinkiin. Tai... Nyt sieltä voi löytyä hyviäkin leskiä. Hyviäkin leskiä, joo, että kaikki Mäntyharjun lesket ryntää ikkunaan, kuka mahtaa olla tuo Urho ulkomaan. Joo, se olisi melkoista, kun 50 ja 60 mummoa siellä tanssitettaisiin. Joo, siinä olisikin Jaalaa pääsisi jotain kylätiet, 33 kilometriä, mitäs tässä nyt, no, tommoset. Voikoski, Mäntyharju 20 kilometriä, Voikoski, Heinola 40 ja tällä. Ja niin, sitten kun on päästy Kouvolasta, niin nyt se tulee takaisin Etelä-Savoon ja Mäntyharjuun. Ja noin, nyt piästiin takaisin Savon muualle. Tässä olisikin saanut aika mehevän video nyt, kun käydään neljäs maakunnassa, niin... No mä en oikeastaan Heinolan hämäläismurretta oikein osaa tai ymmärrä, se on niin pieni, mutta sitten ton kymmenlaakkulaisen murteen mie kyllä osaan, että se on sellainen murre, että kyllä sen osaa. Siellä on muuten toi kuule Nurmaalava, että ton Kymenlaakson murteen kyllä osaa, että ei siinä mitään. Ja sitten on, no Savon muahan puhuu ihan kuka vuoja.
sitten kun mennään tuonne Karjaloon, niin kyllähän sieltäkin osaa puhua. Että tuota, tämä on tällaista suurta oppimista, tämä maakuntamatkailu. Virransalmelle saapunut mä oon. Siellä voisi heittää vaikka järvivettä kainaloon ja päästä ihan vaikka veneellä käymään. Ihan hyvä, ihan tuossa pääsis. Piru vie tonne, menis pilkille tonne jonnekin, missä on vähän jäätä, niin tulisi muuten hyvällä matikka. Sinne tuohon jääniemeen. Osa se vähän perseistä, se on se mökki tommosessa, kun ikinä ei tota pääsis niinku pilkille helposti, kun aina on sulavaa. Herra Jumala, kattokaa Mäntyharju kirkko Perkulessa, siinä onkin komea pytinki. On muuten nyt tonne, onks tää Salmella? Se on muuten oikeesti aika komea rakennus. Siis siinä on kyllä niinku puurakentamisen tyyli ja kattokaa hyvät ihmiset ja nauttikaa Mäntyharjun kirkon tunnelmasta ja näistä rannan viehättävistä 100 vuotta vanhoista idyllisistä puutaloista. Älkää tätä pinkkiä paskaa kyllä ihan kun hyi helvetti, mut sitten nämä muut kyllä. Todella todella viehättävä kyllä tämä Mäntyharju. Jatkakaamme kohti Suomen niemeä ja Lappeenrantaa. Aha, nyt ollaan ihan täällä keskustassa, herran jumala. Täällähän on niinku kauppoja, supermarket, kerrostaloja, jumalauta. Nyt alkaa kyllä vähän jo päätä sattua, kun tää Mäntyharju onkin näin iso kaupunki, että mähän en ollut yhtään varautunut tällaiseen suurkaupungin huumaan. Vaikka olen käynyt tällaisissa suurissa kaupungeissa kuin Turku ja Helsinki ja New York ja Las Vegas, niin kyllä silti tota Mäntyharju vetää kyllä nyt pisteet tässä kohti himaa. Pilvenpiirtäjäkin löytyy täältä. Koululaiskuljetus. Se on vähän korkeampi maavara noissa linkuissa, että ne saa ne lapset tonne kouluun, koska niitä saa varmaan hakea aika kaukaa. Joo, täällä sitä ajellaan. Missäs me ollaan? Tästä on nyt sellaan vähän päällä 10 kilometriä Suomenniemelle. Aistimme jo selvästi tämän pienen muuttotappiokunnan, anteeksi, pienen muuttotappio EX-kunnan tunnelman. Tosiaan ihmismassat on valtavia. Tää on niinku Suomea aidoimmillaan. Tällaisia huonokuntoisia asfalttiteitä menee näitten metsien läpi ja siellä täällä joku mummeli jossain mökissä vielä jaksaa sinitellä. Tämä on maakuntamatkailua. Tätä päivää odotellen ollaan eletty sormet syyhyten. Tätä varten ollaan 15 vuotta eletty välillä kitujen ja välillä naatiskellen. Kaikessa se takajatus, että joku päivä käydään Suomen niemelle ja kohta se on totta. Tää on niin uskomattoman jännittävä, kihelmöivä tää tunne. Ja nyt se tapahtuu. Tässä me alamme tulemaan. Oi, Suomenniemi se on. Siis jumalauta, täällä on niinku huoltoasema ja oikein hieno onkin tuossa järvellä. Nyt käännytään Suomen niemelle. Kyllä nyt alkaa olla. Miksi? Miksi se piti viedä Mikkeliin, kun olisi vaan pysynyt itsenäisesti. Nyt on sitten Luhanka, Lestijärvi. On nämä Manner-Suomen pienimmät tietyt. Sitten tuolla merellä on Ahvenanmaalla vielä Sottunga ja Tjökkari ja kaikki nämä muutkin pienet kylät. Mutta tota, meidän Manner-Suomen kunnista tämä oli se kaikista pienin, kunnossa sitten väkivalloin Mikkeliin vietiin. Täällä on ihan rivitaloja. Ei muuta varmaan hirveen kallis tuo rivitalopätkä tuota Suomen niemeltä, ei varmaan. Siinä saattaa Helsingin keskustasta saada jopa keittokomeron, no ei nyt keittokomeron, mut komeron. Ihan komea lumiukon joku Suomen niemeläinen lapsi Toivo tälle pienelle kylälle on rakentanut. Tämä on varmasti niitä elämän kohokohtia, kun täällä pääsee käymään. Hyvä jumala! Luoja paratko, siellä se on, Suomenniemi, herra jumala, jäteveden puhdistamokin täällä oli oma. Nyt, mitä, onks täällä taajama oikeesti? Ei jumalauta, voiko olla taajama? Ei suotanaa, Suomenniemi, nyt on navetorni, herra.
kyllä on idyllinen maalaiskylä. Kyllä Matti Vanhanen ymmärtäisi sen, että tällaisessa ihmisten pitäisi asua. Metsänhoitoyhdistys. Se on kyläkäki. No se on siinä Vaakunassa se käki. Mitä löytyy Suomen niemeltä? Baari. Säästöpankki suoraan 80. Oho. Ihan toiminnassakin. Ja siinä se on. Kunnantalo. Kirjasto. Yhteispalvelupiste. Päiväkoti. Tää on kyllä siis... Tää on vaan meidän suomalaisten kansan yhteistä muistia. Ja sit kuuluisa Suomenniemen sale. Pitäisikö käydä Suomenniemen salessa? Ei, kun nyt me ollaan myös Lappeenrannalla. Niin, no, mut niin. No perkele se. Mikä... Se on kyllä todella idyllinen kirkko. Mennäänkö... Minne me mennään? Mennäänkö tänne? Mennään tänne. Mikä tossa on? Kirkko. Joku seurakunnan talo. Vitsi, löytyyhän se. Mä huomasin se. Välillä ei huomaa. Siellä suomenniemeläiset iloiset ihmiset asuu taloissansa, nauttivat maaseudun rauhasta. Toi on ihan komea kirkko. Sinne mahtuisi varmaan koko kunta istumaan. Ja kirkkotapulille täytyy antaa pisteet. Se on kyllä vielä hienompi kuin toi itse kirkko. Joo, kyllä... Käy ottaa selfie, niin panotaan helvettiin. Ei, minä muuta vielä Suomenniemellä. Mennään ottaa jo tällä videoselviä tonne Suomenniemelle, koska... Mä varmaan... Tätä päivää mä muistan aina. Kävin Suomenniemellä. Kirkkohan se aina tota kylän semmonen symboli on ja kyläkirkosta tunnetaan. On muuten komea kirkko. Tää on jostain 1800-luvulta. Siellä on Suomenniemen hautausmaa ja sieltä varmaan 50 vuoden päästä löytyykin jo nykyisistä asukkaista. Varmaan suurin osa sillä asukkaathan ovat eläkeiä. Otetaan nyt se selfie. Sitten vielä tapulin kanssa. Ja näin, nyt ollaan käyty Suomenniemellä ja tää oli mun tähtihetkeni. Sitten lähdetään pikku rallia täällä kyläteillä. Lähdetään Lappeenrantaan, mutta meillähän on täällä vankkaa ammattiautoilija tai harrasteammattiautoilija ratissa, niin kyllähän täältä pitäisi selvitä. Onhan nää tietysti vähän ton kärrinkaan hankalia tällaiset mutkaiset pikkutiet, mutta niinpä me näemme tätä Suomen maata tälle oikein tavallisen ihmisen tasolla. Kärry on vähän linttaillut näitä mutkia. No nyt on niin nätti, että ihan nuorki innostui. Kattokaa miten Herran Jumala, kyllä Savitaipalle tarjoaa sinulle elämäsi ilo. Jumalauta, kyllä on komeen näköistä. Tuossa on vähän vanhoja puutaloja. Kyllä suomalaisen ihmisen paikka on just tämmöisissä kylissä. On kyllä todella viehättävän näköistä. Siinä näkyy kauniita. Oi, täällä on joku tällainen kesäkahvila, jonne voi tulla juomaan Tseka Fredo Zanetti kahvikoneesta. Ai, kyllä suomalaisen ihmisen kuuluu elää maaseudulla tuollaisessa pienessä kauniissa talossa ja nautiskella hyvistä suolatuista, auratuista valtateistä. Italialaisista pikaruokista. Kyllä. Täällä on näköjään jotain salpalinjaa. Joo. Ai 1793. Mä ajattelin, että tää olisi jotain maailmansodan aikaisia, että ryssää voitais pidätellä. Mut joo, nää on vähän vanhempia. Tässä on ihan... Taas tulee joku koski, Kärnäkoski. Ei niinku voi sanoa muuta kuin, että... Hienoja maisemia. Kun lähtee Suomenniemelle, niin sit pääsee näkemään kaikkea tällaistakin. No niin. Kerro nyt, että minulle, mikä se oli se juttu, että kun siellä oli se linnoitus, niin minkä takia siellä on linnoitus? Siellä on asunut Kärnäkosken Saita-linnan isäntä Jaakoppi Pihtaus, joka rakennutti linnan sen takia, kun torpparit tuli siihen
lähistölle, että tuli aina kyselemään suolaa, ja sitten se pihtaus niin kyllästyi siihen ja sanoi, että tehdään kunnon linna. Ja sen jälkeen aina kun torpparit tuli kyselemään suolaa, niin se oli siellä haulikossa, se tötterön pääsi haulikoka. Minä ei suolaa lainaa, perkele! Ja näin Savi Taipaleen historian tunti on käyty läpi ja nyt me päästiin helvettiin sieltä 25 kilometrin Tuppukylän tieltä ja siellä on Savi Taipaleen keskustaa, ei lähetä sinne, nyt lähdetään Lappeenrantaan ja selvittiin hengissä ja luojakin meitä näköjään vielä muistaa ja rakastaa, sillä aurinko paistaa. Ja sitten tullaan sinne, missä lampaat ovat kultaakin kalliimpaa. Lemille säräpitäjää ja näin. Onhan se jännä, kun tää Lappeenrannassa minun tiekäsityksen mukaan taas moottorin tievallan. Nyt ollaan siis saapumassa tänne Etelä-Karjalan pääkaupunkiin. Selvittiin hengissä kaikista Tuppukylien pikkuteistä. Uskaltaa edes nostaa kameroa. Ihan Karjalossa pääsee käymään. Tällaista Prisma on täällä ihmeellistä. Joo, ja nyt me lähdetään etsiä sitä jotain moottoria, vaihelaatikkoa täältä metsästä. Että tällaista on. Se ei ole se Kouvola-Lappeenranta reitti tuolta Heinolasta. Se on niin nähty ja tylsä, niin päätettiin kokeilla noita kyläteitä ja kohta ollaan perillä siellä, miksi oikeastaan tänne lähettiinkään hakemaan jotain halpaa autonosaa. Se on näitä autoharrastajien iloja. Tää on suuri kaupunki tää Lappeenrantakin, niin kuin huomaatte. No niin, nyt on puserrettu moottorikyytiä täältä Lappeenrannan jostakin syrjäkylältä. Belarus on hieno pihassa. Tällaista. Nyt on siis moottorit hommattu ja nyt voitais lähteä Myllykoskelemaan maakattoa. Todella melkoista tää maakuntamatkailu, kun täällä moottoreita tuolta navetan yli, siltä revitään ja kaikkea. Joo, sieltä tulee Viipurin radio näköjään, kuuluu tänne. Siellä menee ruskeen mainokset. Tästä kuuluu Yle Lappeenranta ja Yle Kotka ja Viipurin radio. Meillä kuuluu, Heinolaan kuuluu Kotka radio, se tulee sinne. Nää on jänniä nää radiolinjat, että miten ne sattuu menemään. No niin, ja nyt tullaan Myllykoskelle. Sinne hienoon työttömään Tuppukylään. Siinä juuri sukuni kauniit pellot siintävät. Voi voi, siellä on monesti oltu puimassa tässäkin näitä juuri. Ja siellä on meidän tehdas, meidän suvun maille sekin tehty ihan alun perin suotana. Tässä on Myllykosken neste. Ei ole sielläkään enää mitään toimintaa muuta kuin tankkaamista. Ihan niinku silkasta historian havinan ilosta Mypan taulu on vielä jäljellä. Mä jään tänne nyt yhdeksyäksi sellaista. Tää on nyt tää kuuluisa Myllykoski. Kaikkihan tän nyt tietää.